matkallani uhkapelien Mekkaan Las Vegasiin. Olin tyhmyyksessä haastanut ammattipelaajan pokeripeliin ja hävinnyt rahan. Kokemani karvas tappio sai minut pohtimaan muuta asiaa. Oliko uhkapelaamalla mahdollista toteuttaa unelmansa? Ja mikä se amerikkalainen unelma pohjimmiltaan on? Sain vinkin pokerimiljonääreistä, jotka ehkä ovat toteuttaneet unelmansa. Saamani osoite ainakin vihjesi oikeaan suuntaan. Talo oli rikkaalla alueella. Hello. Hello. Welcome to my house. Thank you. My Anne. Ville. Anne, Suomesta. Hauska tavata. Ville, Suomesta. Me voidaan varmaan... Voidaan puhua suomea. Okei. Nainen oli siis Anne Spinetti Suomesta. Hän on asunut Vegasissa 20 vuotta yhdessä miehensä Maikin kanssa. Ihan pakko kysyä. Mitä sä oot päättynyt tälle? Mä läksin, kun olin päässyt high schoolissa pois, mitä sä sanoit? Joo. Ja mä tulin tänne mun suomalaisen poikaystävän kanssa ja sit me lähdettiin eri teille ja mä tapasin Maikin ja... Okei. Okay. Restis historiassa. Eli sä olet naimisissa täällä? Naimisissa. Mun 25 vuotta. Sulla on jotain liitoksia tuohon korttihommiin. Mä olen pelannut korttia. Mä olen opin oikeastaan pelaamaan korttia ihan seuraamalla mun miehen pelaamista. Okei. Okay. Ja me pelattiin, meillä oli niinku date night, me mentiin dateille ja mentiin pelaamaan kasinolle pokeria. Ja sitten mä menin sainaisin siihen maailmanmestaruuspokerikilpailuihin. Sä oot ollut maailmanmestaruuspokerikilpailuun? Mä olisin naisten osakilpailussa, mä voitin sen 97. Sä oot voittanut pokerikilpailu? Yes. Nyt on hatun musta aivan. Tässä on mun trofi, jos sä haluat katsoa. Okei. Okay. Poker Hall of Fame. Anne halusi esitellä minulle hulppeaa taloaan. Tämä on oikein suomalainen sauna. Ja se on mun äitin ystävä on rakentanut sen. Oikein suomalainen kiuas ja okay. Oikein suomalaiset puut. Ja... Vau. Ja mulla on ainoa Suomi sauna ja mulla on sellainen 12 tyttöystävää täällä. Okay. Ja sitten me jätetään saunailtaan. Onko sulla ikävä Suomi? Musta olisi kiva olla kesällä Suomessa. Mutta en mä niitä pakkasia kaipaa. Minkälaista täällä on niinku elämää? Että onko tää niinku... Se on kyllä ihan normaalia. Niin, se voi olla normaalia, että sä oot niinku maailman yhdessä ehkä niinku tunnetuimmissa kaupungeissa. No, tää on ihan normaalia. Mä pelaan paljon tennistä, mä pyöräilin paljon ja ravintoloita on tuhansia tässä paikassa ja upeita ravintoloita. Ja joka paikka on niinku mahdollisuus mennä. Mennään tuonne yläkertaan. Okei. Okay. Tässä se on, koko kaupunki. Las Vegas. Näet koko ympäristön täältä näet. Todellakin hulppeaa. Siis tulitte tähän kaupunkiin pelaamaan? Mä en oikeastaan tuntu mun miestä. Sun miestä tuli pelaamaan? Joo. Sitten kun sä olet mukava, mä oon lähtenyt sitten pikkuhiljaa sillä, että tämähän voi olla aika hauja. Eikö uhkapelaaminen ole vaarallista? On, mutta poker ei lasketa uhkapeliksi. Koska se raha pysyy niiden ihmisten keskellä. Sä kun menet kasinolle pelaa pokeria tai sä turnauksessa, niin sä niinku tavallaan vuokraat sen tuolin. Kaikki se raha, mitä tätä taita lyödään vetoa, niin se pysyy siinä pöydässä ja se menee sitten. Mutta sähän voit siihen hävitä niinku omaisuuksia. No voi, jos sä... Ja mahuntoja no, vaikka. No voi, jos sä pelaat sillä lailla. Mutta missä menee se raja? Se, niin kuin siihen, että... Missä se raja menee? Niin. Pitää olla vaan self-control. Pitää niin kuin okay. Päätät heti, että niin kuin autat pienesti ja päätät heti, että jos mä oon häviän tämän 200, niin I walk away. Niin, tämä on... walk away. Että sä et niin kuin kaivaa lisää rahaa ja lisät, but next hand I'm gonna win, next hand I'm gonna win. So come back next day. Maybe it wasn't your night. Okay. Anne kertoi, että pärjätäkseen pokerissa pelkkä tuuri ei riittänyt. Täytyi olla myös paljon taitoa. Vaikutti siltä, että pokerilla saattoi tienata hyvin. Myös Annen mies Mike oli tullut kotiin. Alakerran hulppeaan pelisaliin. Wow. Hello. Hey, welcome to our home.
you saw the feminine side upstairs. Now you'll see the man cave. What is this? This is 50 years of gambling collectibles. Wow. I've collected over the years. This is great. So I heard from your wife that you are gambling. I play poker, yes, sir. Yeah. How can you make money by poker? So it's gambling. So sometimes you can lose. Poker is a lot like chess. There's a very high level of skill in poker. You have to do something else. Well, you saw the motorcycle maybe coming in? Yeah, I saw it. I spent the first 30 years of my life selling Honda motorcycles. Okay. And playing poker and gambling was entertainment, a pastime, not really where I made a living. Mike ei siis aloittanutkaan peliuraansa tyhjästä. Mutta millä tavoin he olivat sitten keränneet hulppean omaisuutensa? Miten he olivat saavuttaneet amerikkalaisen unelmansa? The American dream is a lot harder than it was when I was a young person. Really? When I started in business, all you needed was the will to succeed and the ability to put the time and energy into it. Now, much like in Finland, the government has gotten involved in so many aspects of business that it's much harder for our young people to have a dream and make that dream happen. When I was a young person, I rode motorcycles. I learned how to work on motorcycles and rented literally a garage for $15 a month working on Honda motorcycles. And then for $1,500, I got a Honda franchise. And this was back in 1966, 50 years ago. So you've been long in business. Yeah, well, I've retired. But, you're retired. I spent about 30 years, and when I left, we had over 100 employees. And on an average day, we sold 50 Hondas. Wow. Yeah, we sold that. We kept 2,000 in stock. Wow. Yeah, and so we... The business got big, yes. Maikin tarina selvitti paljon. Hän oli toteuttanut unelmansa kovalla työllä. Palasin juttelemaan Annen kanssa. Halusin tietää, mitä mieltä hän on amerikkalaisesta unelmasta. Onko se materian haalimista? Mä en ihan oikeasti tajua, että mikä on tämä amerikkalainen unelma. No, kun mulla on kaikki asiat niin hyvin. Hmm. Mä niin kuin elän niin kuin mun omaa unelmaa ja mulla on hirveän hyviä asiat niin kuin financially. Onko se materiaa? Ei. Ei? Ei. Mä olisin ihan tyytyväinen, jos mä asuisin kuule pienessä kesämökissä. Ja se on kaikki, mikä tulee sun sisältä. Ne on se sun unelmas mun mielestä. Sitten kun oikein mennään siihen, niin mikä sen ihanampaa on, kun istut omassa saunassa ja kavereiden kanssa ja vietät tyttöiltaa. Niin. Se, että jos sun ihmisen kanssa, kenen kanssa jaat elämästä, jos sulla on sen ihmisen kanssa asiat hyvin, niin silloin asiat on hyvin. Piti näköjään tavata suomalainen Amerikassa ennen kuin aloin ymmärtää. Unelma onkin enemmän onnea ja tyytyväisyyttä.